Toi oli joku likainen juttu. Jätkät ei pysty lopettamaan nauramista mitään. Ei pysty lopettamaan mitään. Alamo vittu. Alamo vittu. Amerikassa kuvat. Tää Ai vittu. Eikö se... Miten se lähti tulla? Ihan käsistä koko juttu. Alamosta vittu. Alamo! Ei voi sanoa. Katso mua vittu. Toi ei tiedä mistään mitään. Se on ihan... Markku kuva. Päätänä menninkäinen. Maiski menninkäinen. Ai vittu. Perseeseen tulee kylmä kun vako näkyy. Kyllä mä veikkaan, että tää video menee. Tää video menee se sun alkovideokin. Ei voi sanoa, sitä ei voi sanoa, Kari. Jätkät ei pysty lopettaa nauraa. Ai jumalauta! Ainakin jo 2 Selkää minuuttia sattuu vittu. putkeen. Kohta nenä rillissä. Ai, ei. Ei vittu. Ei, Markku saatana. Tää menee se sun alkovideo ohi heti. Laitetaan samat ja se Puke-komppaleet sivuille. Ei saatana. Alamo perkele. Mikä sitä Ranea vaivaa, kun se sanoi, että Uatu istuha alas. Noitte sitä pitäis alas istua. Ai, se lyö selkä kun sattuu niin kovasti. Ai vittu. Ei tässä on... Vaalean punainen. Ai saatana. Minulla on kuoleva pojat. Ne Alamo merkille. No niin. Saate nyt sattuu selkään. Miksi miten toisinaan sattuu maahan ja minulla on selkää aina. Oho. Onko vatsalaukku selästä jotain?